Adria Mobil on yksi Euroopan johtavista matkailuvaunujen ja matkailuautojen valmistajista. Adrian liiketoiminnot ja tuotanto on keskitetty pääosin Keski-Euroopan tehtaalle Novo Mestoon, Lounais-Sloveniaan. Yrityksen koko liiketoiminta ja tuotantoprosessi tuotekehityksestä ja valmistuksesta markkinointiin asti tapahtuu Adria-tuotemerkin alla. Se on yksi alansa suosituimmista ja tunnetuimmista tuotemerkeistä Euroopassa ja sen ulkopuolella. Olemme kymmenien vuosien kokemuksellamme matkailuvaunu- ja autoliiketoiminnasta omaksuneet tuotekehitykseemme monialaisen lähestymistavan. Se edellyttää joustavuutta ja nopeaa reagointia muutosehdotuksiin. Näytämme suuntaa toimialallamme ja seuraamme maailman vapaa-ajan teollisuuden uusia innovaatioita. Myyntiverkostomme osallistuu uusien ideoiden kehittelyyn tuotekehitysvaiheessa. Loppuasiakkaat saavat täten myynnin kautta mahdollisuuden ilmaista omat kehitysehdotuksensa säännöllisissä kokouksissa, joissa arvioimme uusien ideoiden jatkokehitysmahdollisuuksia. Suunnittelu- ja rakennekehitysvaiheita seuraa työ prototyyppiverstaassa. Uuden tuotteen kehittämiseen tarvittava aika on hyvin lyhyt kehitysprosessimme tehokkuuden ansiosta. Rakenteellinen laatu testataan puolueettomissa laitoksissa, joissa tehdään kaikki tarvittavat toiminta- ja kestävyyskokeet Adria-tuotteiden korkean laadun varmistamiseksi. Adria Mobilin tuotantolaitokset kuuluvat Euroopan moderneimpiin. Laaja, huippulaitteilla varustettu sarjatuotantomme tapahtuu aina asiakkaan ehdoilla. Adria pyrkii jatkuvasti parantamaan tuotantoprosessiaan ja valmistamaan aina turvallisia ja luotettavia, korkealaatuisia tuotteita. Kaikki tuotteet tehdään tilauksesta asiakkaan erittelyjen mukaisesti. Valmistusmenetelmiemme haasteellisuuden vuoksi palkkaamme vain päteviä, ammattitaitoisia työntekijöitä, jotka pystyvät suorittamaan käsityönä tuotteiden tärkeän viimeistelyn. Työvoimaresurssimme on tarkoin optimoitu ja oikeaa ergonomiaa noudatetaan kaikissa työvaiheissa. Vastuullinen toiminta myös ympäristöasioissa on osa tuotantoprosessia. Adria Mobil lajittelee valmistusprosessissa syntyvät jätteet ja sitä pidetään yrityksenä, joka noudattaa vihreän tuotannon periaatteita. Kaikki tuotteissamme käytetyt elementit tulevat tunnetuilta eurooppalaisilta alihankkijoilta. Teemme kauppaa luotettavien yhteistyökumppaneiden kanssa, jotka täyttävät kaikki laatuvaatimukset ja liiketoiminnalle asetetut toimintastandardit. Tämä varmistetaan alihankkijoiden säännöllisillä auditoinneilla. Laadunvalvonta on monivaiheinen prosessi ja varmistaa tuotteiden korkean ja tasaisen laadun. Tuotantoprosessin laadunvalvonta on jaettu tarkastukseen aloitusvaiheessa, tuotantovaiheiden väliseen tarkastukseen ja lopputarkastukseen. Äskettäin käyttöön otettu automaattinen valvontajärjestelmä mahdollistaa tuotantoprosessien jatkuvan laadunvalvonnan jokaisella työasemalla. Ennen tuotantolinjalta poistumista tuotteiden on läpäistävä perusteellinen lopputarkastus, jolla varmistamme tuotantomme laadukkuuden sekä tuotteidemme vaatimusten mukaisuuden ja virheettömän toimivuuden. Adria Mobil ohjaa koko logistiikkaprosessia. Tehtaan optimaaliset olosuhteet ja suuri varasto varmistavat, että tuotannollinen työ sujuu joustavasti. Varaston hallinnassa käytämme apuna tietokoneavusteisia menetelmiä. Takaamme myös lopputuotteidemme laadukkaan jakelun tehtaalta asiakkaillemme. Tehokkaan markkinointimme puitteissa tarjoamme koulutusta ja informaatiota sekä jälleenmyyjillemme että asiakkaillemme.
Adria Mobilin tuotteita myydään lähes 400 myyntipisteessä eri puolilla Eurooppaa sekä Australiassa ja Aasiassa. Huolehdimme asiakkaasta myös tuotteen myynnin jälkeen tarjoamalla monipuolista jälkimarkkinointipalvelua ja teknistä tukea. Jälleenmyyjiltämme saat kaikki tarvittavat tiedot sekä huoltopalvelut. Täydellinen varaosien tilausjärjestelmämme mahdollistaa varaosien tehokkaat ja nopeat toimitukset. Adria Mobil on nykyaikainen ja moderni eurooppalainen yritys. Liiketoiminta- ja valmistusprosessiemme sekä asiakkaidemme välisellä yhteistyöllä tulemme aina valmistamaan laadukkaita ja innovatiivisia tuotteita, jotka täyttävät kaikkein vaativimpienkin asiakkaiden vaatimukset.